Kiittäkää uudestaan. Kiittäkää uudestaan. No niin, kiitoksia kaikille. Kiitoksia, kiitoksia, kiitoksia. Ja sitten hei, meillä on vielä noita tiedotusasioita, mitä meillä tapahtuu. Hei, mutta en malta olla sanomatta. Kaikki nyt sitten huomenna kello 13 kävelemään, eikö se ole? Joo, huomenna. Kaikki kävelemään sitten kello 13 ja Jannelta Männylän tien puolen päästä. Mutta älkää sanoko, että minä tulen, en tule. Mutta kaikki toiset. Ja tuohon kävelyyn voisin sanoa, ensi syksynä niin on tarjoutunut yksi ladun ihminen, niin se tulee opettamaan sauvakävelyä. Ihanaa. Oikein hyvä. Niin, kuunnelkaa vielä, ovet on vielä lukossa vähän aikaa. Kuunnelkaa Arja tiedottaa meidän tämän viikon hommista. Nimittäin nämä yhdistyshommista. Hei, mitä kun kaikki puhuu tuolla yhteen ääneen?